Tänään on pohtinut, miksi se strategia jää niin usein kevyeksi yläpilveksi. Voiko syy olla se, että sitä ei ole tehty näkyväksi ja helppotajuiseksi arjen käyttöön? Jos strategia on mapissa eikä knupissa, homma ei lennä. Miten sitten strategia tehdään näkyväksi? Kyse on kiteytyksen ja lyhyesti sanomisen taidosta. Harva jaksaa keskittyä siihen, koska sanottaminen on aika haastavaa, mutta älä luovuta, väännä ja väännä sanoja. Sanat ovat vieläkin voimakkaimmat aseet. Kokeile vaihtaa strategiasana tulevaisuusmatkaksi. Mitä merkittäviä valintoja teemme huomista ajatellen, miten etenemme? Kirkasta tämä uusi suunta yhdelle sivulle one-pageriksi. Tulevaisuusmatkan ydin on oikeastaan vain bisniksemme erityistehtävä ja fokusalueet. Yksiköissä kannattaa purkaa tämä matkasuunnitelma ketterästi omiksi tarkemmiksi tavoitteiksi ja tekemisiksi ja seurata näiden toteutusta viikoittain. Se on siinä, ei se sen kummallisempaa ole.